No niin. Just tuli katsottua toi Kulkuri ja Joutsen. Tämä tuli katsottua, nyt voi fiilistellä, kun tää tulee Vimeoon ja nyt voi fiilistellä noita musiikkiakin, ei haittaa Vimeossa, mutta joo, hyvää Vimeo-iltaa, niin nyt voi vähän fiilistellä. Vähän fiilistellä, vähän loppuu. Fiilistellä tähän loppuun vähän. Otetaan vähän sellaista jaloviinaa, niinku mitä otettiin vähän tossa Kulkuri Joutsenessakin. Jaloviinaa. Ei voi laittaa YouTubeen. Valittaa äänistä, mutta viittää tulee Vimeoon. Hyvää iltaa vaan. Just tuli katsottua. Tuli katsottua tää. Ja otetaan samalla vähän tätä jäitten kanssa vähän tätä viinaa. No niin. Yes. Voi vähän fiilistellä Vimeoonkin, mutta kun ei voi YouTubeen fiilistellä tähän, että soi taustalla tulisi musiikkia. Se on ihan periseistä, mutta niin se on. On se vähän periseistä, että kun ei näitä musiikkia voi fiilistellä YouTuben puolella, mutta Vimeon puolella pystyy fiilistelemään. Ei haittaa, vaikka taustalla musiikki soi. Ei haittaa, antaa mennä vaan. Fiilistellään vähän, kun päissään tässä ollaan. No, siinä loppu noin fiilistelyt siihen ja tällaista. Jatketaan tästä. Mä jatkan tästä tähän. Semmoista fiilistelyä vähän otettiin vähän viinaa näihin kuvia näihin tunnelmiin tähän.